Tervehdys! Karkki vai karanteeni? Nyt kun televisiouutiset ei selvinnyt palmusunnuntaista ilman virpomisjuttua, vaikka ei ollut virpomista, niin jännitetään sitä, että miten käy pääsiäisen menoliikennejutun ilman pääsiäisen menoliikennettä. No tietysti Uudellamaalla voi aina tehdä jännittävän jutun operaatio Sinivuokosta, joka jatkuu vielä ainakin yli ensi viikonlopun, siis pääsiäisen jälkeisen viikonlopun. Pääministeri Sanna Marin puolittain taisi luvata jo, että siihen se sitten loppuu, ja aika vaikea tuollaisesta lupauksesta on lähteä perumaan. Saisi tapahtua ihmeitä tässä maassa, jos se vielä tuon jälkeen siitä muuttuisi. Mutta nauttikaamme tästä, kun tähän alkaa pikkuhiljaa tottua. Maakunnissa voidaan nauttia siitä, että stadilaistuneet serkut eivät käy puhdistamassa tyhjäksi pääsiäispöydän antimia. Ja täällä eristetyllä Uudellamaalla voi tietysti nauttia siitä, että Helsingin keskustassa on kerrankin tilaa hengittää, kun turistit eivät pyöri jaloissa. Nyt voi jokainen rakentaa vaikka ihan ikioman ristin tien, kun ei tarvitse sitä Via Crucis-laahusta perässään vetää. Eli jos siellä lenkkipoluilla on liikaa porukkaa, niin tulkaa tänne. Helsingin keskustassa ei ole ketään. Sosiaalidemokraattien kannatus nousi jo perussuomalaisten tasolle ja melkein ohikin, ja se ei kyllä yllätä ketään, kun nyt on nähty, että tiukan paikan tullen sosiaalidemokraattikin saa rajat kiinni. Kuka vielä muuten muistaa, että edellisen kerran SDP:n kannatus teki kvanttiloikan edellisten pakkolakien aikaan syksyllä 2015. Tosin totuuden nimessä voi myöntää, että silloin taisi olla hiukan eri laji kyseessä. Meiltä on kysytty, kuka maksaa hallituksen korona-apuun tarvitsemat 20 miljardia lisävelkaa. Veikkaus on, että ihan sama tyyppi kuin viimeksikin. Silloin, kun hallitus otti 40 miljardia lisävelkaa vuoden 2008 finanssikriisin hoitamiseen. Siis sinä ja minä, tietysti. Kuka muu muka? Tämä suojanaamarikauppa alkaa olla vähän kuin kiinalaisella torilla. Et olisi ehkä parempi olla sanomatta siitä yhtään mitään, mutta todetaan nyt varovasti vaikka näin, että tämä Huoltovarmuuskeskuksen tuoreen kauppa ei ehkä mennyt ihan täysin hankintalain hengen mukaan. Mutta ei hätää. Kohta saadaan kotimainen tuotanto käyntiin, ja Ahlström Munksjö ilmoitti, että jo tässä kuussa Tampereen Lahdesjärvellä alkaa tuotanto pyöriä. 10 miljoonaa kuussa on tavoite ja tahti aika piankin. Miten mä melkein arvasin, että tääkin riisi ratkee Tampereella? Tiedättekö muuten, mitä esi-isämme metsästäjäkeräilijät touhusivat 10 000 vuotta sitten sen jälkeen, kun olivat tehneet raskaan kolmituntisen etätyöpäivänsä? Istuivat tietysti lopun päivää leirinuotiolla kertomassa tarinoita. Tarinan kertominen loppui siihen, kun joku neropatti keksi vehnän, ja työpäivät venyivät 16 tuntisiksi, eikä sen jälkeen kellään ole enää ollut kivaa. Etätöille piste. Ja lopuksi huumoria. Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen menivät baariin. Oi niitä aikoja. Hyvää pääsiäistä. Pysykää turvassa.